näin. Voi olla, että siitä tulee ennakkoennus. Hei Milo, älä nyt lähde sieltä mihinkään lennämään. Milo. Et sä nyt voi mennä siihen nukkumaan. Sinne niin. Ja sä haluat nyt mennä sen sadesuojan päälle. Vähän. Hyväksytään. Olisiko se melkein joko joutuu lähteä tai sitten toivoo, että se menee ohi. Mitä se sadetutka sanoo? Katsotaan päivitys, mutta ei, äsken kun mä katsoin ei olisi pitänyt ainakaan sataa, että pari Täällä voi tuntia. olla joku pikku roiska